Hyvät Interest TV-katsojat, meillä on täällä tänään taas Innofaktorin toimitusjohtaja haastattelussa. Innofaktor julkisti aamulla tuloskasvua jatkaneen raportin. Sami, voisitko aloittaa kertomalla Q4 ja koko vuoden 2020 pääkohdat? Joo, no kyllähän se niinku, ehkä se pääkohta oli kuitenkin, että saavutettiin niinku koko vuonna sekä liikevaihdossa, käyttökatteessa että tilauskannassa niin historian paras tulos. Ja jos mennään vuoden luvut ensin, niin 66,2 miljoonaa euroa oli liikevaihto, jossa kasvua yli 3%. Ei sinänsä niin kuin mahdoton kasvu, mutta huomioiden tämä aika hankala koronavuosi, niin näet kuitenkin suoritus oli varsin hyvä meidän porukalta. Käyttökate 7,2 miljoonaa euroa, jossa kasvuu 40%, mutta todellisuudessa, jos katsotaan operatiivisen toiminnan kannalta, niin sieltä puuttuu 1 miljoona, koska me jouduttiin tekemään yksi tämmöinen alas- ja kulukirjaus Ruotsissa vuonna 2019 toteutettuun asiakasprojektiin liittyen, eli se olisi ollut 8,1 miljoonaa euroa, eli selkeästi parempi. Ja sitten jos mietitään tilauskantaa, niin se kasvoi tuossa Q4:llä ennätykseen se 60,4 miljoonaa euroa, jossa yli 20% kasvu. Ja sitten tuo Q4 itsessään oli myös ennätyksellinen liikevaihto kautta historian yhdelle kvartterille 18,3 miljoonaa euroa, 4,7% kasvu. Lähestytään jo sitä 5% kasvua siellä. Ja sitten käyttökate olisi ollut, jos ei tätä miljoonaa euron alaskirjausta olisi tehty, niin 2,6 miljoonaa euroa, joka olisi jo 14% liikevaihdosta, joka alkaa olla jo ihan kohtuullisella tasolla. Eli siinä mielessä niin kuin täytyy olla kyllä tosi tyytyväinen meidän porukan duuniin viime vuoden aikana. Aika haasteinen vuosi ja kiitos myös asiakkaille luottamuksesta ja yhteistyökumppaneille, että yhdessä saatiin kyllä hieno vuosi aikaiseksi. Ymmärryksen mukaan tai luvuistakin päätellä voi nähdä sen, että Suomen liiketoiminta oli viime vuonna vahvalla pohjalla ja ehkä noin muut maat sitten vähän hidasti tuota kehitystä ja raportissakin kommentoitte, että liiketoimintatilanteen Suomen ulkopuolella parantuneen tuossa viimeisellä neljänneksellä, niin voisitko lyhyesti kommentoida, miten tämä näkyy ja minkälaisia maakohtaisia odotuksia teillä on tällä vuonna? No se parantuminen näkyy monella tavalla. Se Q2 ja Q3 erityisesti oli tosi haasteellisia Suomen ulkopuolella koronasta johtuen, mutta Q4 ne vaikutukset alkoi väheneen. Se näkyy ensinnäkin parantuneena myyntinä. Saatiin hyvää myyntiä oikeastaan kaikissa maissa Suomen ulkopuolella. Sitä kautta liikevaihtokin ei nyt kasvanut edellisestä vuodesta sinänsä, mutta vastaavan vertailujan kohtaan, mutta sitä alkuvuoteen nähden oli hyvää kasvua. Ja se näkyy myös siinä, että noissa muissa maissa oli jouduttu tekemään korona-aikana erilaisia lyhennetty työviikkoja, tämän tyyppisiä järjestelyjä. Niistä päästiin ainakin lähes kokonaan eroon Q4 aikana, ja myös kannattavuuskehitys parani oleellisesti noissa muissa maissa. Eli kehitys oli monessa mielessä tosi hyvää, ja kyllä me nyt lähdetään siitä, että 21 ehdottomasti kaikkien maiden pitäisi olla kasvavia ja kannattavia, se on niin kuin peruslähtökohta. Sitten kuinka paljon ne kasvaa ja kuinka kannattavia ne on, niin se jää sitten nähtäväksi, mutta se on se tavallaan alaraja, joka on asetettu, että se ehdottomasti pitää kyllä kaikkien pystyä saavuttamaan. Ohjeistitte tuttuun tapaan liikevaihdon ja käyttökatteen kasvavaan edellisvuodesta ja äsken avasit vähän, että maakohtaisesti halutaan saada kaikki kasvu-uralle ja kannattavaksi, mutta voiko sä avata ehkä vähän enemmän, että mistä komponenteista se liikevaihto, että onko se niin kuin rekrytointeja sitten vai onko se just näiden laskutusasteiden nousua näissä muissa maissa ja sitten niin kuin mikä sitä liikevaihdon ja sitten toisaalta tuloksen kasvua ajaa? No, kasvu ensin, niin kasvua me nyt haetaan tavallaan niin kuin kaikista maista. Suomessa meillä on tosi hyvä tilauskanta ja nyt saatiin kuin ykköselläkin esimerkiksi Innofaktorin historian isoin myyntivoitto yksittäisestä kaupasta verolta 15-25 miljoonaa euroa, eli meillä on tilauskanta tosi hyvä ja siinä mielessä Suomessa sen pohjalta on hyvä hakea kasvua. Muissa maissa kasvun pitäisi olla kohtuu helposti tehtävissä sen takia, kun viime vuosi oli niin vaikea,
että se on erinomainen kasvu, jos päästään 2019 lukuihin takaisin esimerkiksi tai edes lähelle niitä, niin siltikin erinomainen kasvu. Eli uskotaan, että sitä kasvua pystytään saamaan kaikista maista. Sitten kannattavuuden paraneminen. Suomessa kannattavuus on ollut verraten hyvällä tasolla jo vuonna 2020, ja ehkä sitä voi vähän parantaa, mutta ei ehkä niin merkittävää parannusta välttämättä. Mutta sitten sitä kannattavuuden parantamista nyt haetaan varmaan niistä muista maista ennen kaikkea, jossa ei pystynyt tekemään kannattavaa liiketoimintaa vuonna 2020, että kaikissa maissa pystyttäisiin tekemään vuonna 2021, niin siitä tulisi kyllä sitten nyt selkeää kannattavuuden nousu. Sitten teidän tase on vahvistunut, tai kassavirta oli vahvaa, ja jyllää koko ajan vahvistaa tasetta edelleen. Lisäksi järjestelitte lainoja tuossa viime vuoden alkupuoliskolla. Ja nyt raportissa kommentoitte olevanne aktiivisia yritysjärjestöjen rintamalla, niin voitko vähän avata, aikaisemmin ollaan vähän osittain puhuttu näistä, mutta uudestaan kertoa, että millä osa-alueilla tai mitä haluatte vahvistaa ja miten voitte kommentoida yleisesti yritysjärjestelymarkkinaa tällä hetkellä? Joo, meillä on aika hyvä sinänsä sotakassa, että sitten kun sopiva kohde on niin kuin löydetty, niin pystytään kyllä niin kuin varmaankin ainakin sopivan kokoisia meidän näkemyksen mukaan keissejä sitten rahoittamaan ja viemään ne maaliin, että se ei varmaan ole ongelma. Kyllähän me nyt haetaan sitä kasvua yritysjärjestöllä ennen kaikkea Suomen ulkopuolelta, että koronavuosikin niin kuin opetti sen, että jos sä oot tosi pieni jossakin maassa, niin siihen liittyy paljon riskejä tämmöisessä varsinkin poikkeuksessa tilanteessa. Että kyllä me nyt haluttaisiin olla selkeästi vahvempi kaikissa maissa Suomen ulkopuolella, että erityisesti varmaan sinne niin kuin, halutaan saada sitten myös epäorgaanista kasvua. Miltä niin kuin osa-alueelta se sitten haetaan, niin ei meillä nyt siinä niin mitään erityistä päniä ole, että meillä on ne strategiset 5 osa-aluetta, 5 journeyä, polkua, jota me tuetaan, että kyllä niitä kaikkia voi vahvistaa eri maissa. Tietenkin sitten se pitkän tähtäimen strateginen tavoite on, että meillä olisi suunnilleen samanlainen tarjonta niin kuin joka maassa, että esimerkiksi Dynamics-liiketoiminta meillä on tosi vahva Suomessa ja Ruotsissa, mutta sitä ei ole Norjassa ja Tanskassa, että se on nyt yksi esimerkki, että jos Norjasta tai Tanskasta löytyisi hyvä Dynamics-toimija, joka sopisi meidän strategisiin ja toiminnallisiin tavoitteisiin, mutta ennen kaikkea myös meidän kulttuuri, että me ollaan ehkä vähän nirsompia kuin aikaisemmin sen suhteen, että pyrittäisiin löytämään aidosti semmoisia kohteita ja semmoisia yrityksiä, jotka niin kuin vähän helpommin ehkä soveltuisi siihen meidän tapaan tehdä työtä ja toimia, niin sitten siinä ei tulisi ehkä semmoisia haasteellisia suvantovaiheita, niin kuin tuossa liiketoiminnassa aikaisemmin noiden yritysostojen jälkeen on usein tullut. Sitten vielä lopuksi hieman kevennyksenä, mitä kaikkia sijoittajia kanssa kiinnostaa, mutta olette itse suuri omistaja ja yrittäjä, ja Innofactor alkaa nyt tai maksaa nyt ensimmäistä kertaa, tai luultavasti ehdotus on yhtiökokoukselle, maksaa osinkoa, niin näin urheiluteilmen kysymys, että miltä nyt tuntuu? No kiitos. Pörssiyhtiönä maksaa ensimmäisen kerran osinkoa. Ennen kuin me listauduttiin, niin silloin 2010, niin sitä ennen kyllä maksettiin niin kuin ihan kohtuullisen hyvinkin osinkoa, ja sillä on puoliksi talokin rakennettu, ja ehkä tämä nyt palataan takaisin juurille, että tällä osinko nyt menee ehkä niiden tiettyjen lainojen maksamiseen osin, mitä vielä on taloprojektista jäljellä, ja tuossa pari vuotta sitten, kun ostin lisää Innofactory-osakkeitakin, niin kohtuullisen määrän, niin otin jonkun verran lainaa sitä varten, niin ehkä se menee nyt aluksi lainojen maksuun, ja ehkä ne urheiluautot tai veneet saa jäädä sitten odottamaan jontakin tulevaisuutta, että ensin hoidetaan velat alta pois. Mutta ei tätä nyt tätä osingonmaksua itseäni varten tehty tai muuta, että kyllä tämä on lähinnä sitä, että meillä on paljon sijoittajia, jotka on pitkään siitä asti, kun tällä käänteisellä listautumisella mentiin pörssiin, niin lähes vuosittain kysynyt, että miksi sitten maksaa osinkoa, voisitteko te alkaa maksaa osinkoja, niin tämä on kyllä enemmän niitä kaikkia sijoittajia, ennen kaikkea tämmöisiä piensijoittajia varten, joille osinko on merkittävä ja tärkeä osa sijoitusta, niin niitä varten mä oon erityisen iloinen ja onnellinen, että näin 20-vuotisjuhlavuoden
kunniaksi ja päätteeksi ja kruununa pystyttiin sitten alkaa maksaa osinkoa, että se on ilahduttanut henkilökohtaisesti mua kyllä tosi paljon. Kiitos Sami kommenteista ja onnittelut vielä hyvälle päätökselle vaikealle vuodelle. Kiitos paljon.